Nyt sieltä tullut joku auto. Helvetti millä vauhdilla ajaa. Ei paljon kahtelekin. Kuka tuo oli? Et tunne. Ei kahtona yhtäkään. Niin näitä mäntyjä siellä Jarmo tarkoitat tästä? Joo. Varmaan tuo koivukin jouttaa tuossa. Jotta. Nämähän on tämmöstä. Kyllä. Siitäpä se samalla kun harventaa tästä. Tuonne ei kannata tuonne etupuolelle hyvin mennä. Tuossa se on vähän pahempaa könneettyä tuossa. Niin, siinä on tehnyt. Ja se Pekka jo silloin on tarjonnut edellisen kerran, kun oli silloin tässä tekemässä nuo majoiset, niin harvennat tääkin, vaan ne oli aika ohutta silloin vielä. Onhan siellä. Niin kun se tulee tuo kallion reuna tuohon. Noin siinä käypi noista aina kun on helvetin ohutta. Tuo! Varma.
Niin tuo tarkoittaa se pakkokatkaista, kun se after on vaan se liian ohuet. Niin. Tuo viimeinen oli jo pakkokatkaisu. Se kone ei olisi ottanut sitä. Niin. Niin kun tuosta ei kannattanut edes hevätä. Niin, et siis sanoin. Joo. Kyllä. Aivan. Kyllä. Hyvä askelua samalla luokalla. No niin, ja siis sanoin. Armeijassa. Jaa. Sama komppani ja eri tupaissa. Niin, kyllä. Onko se Sami niin tästä Nikosta nuorempi? Sehän on se vanhin poika. Ai niin vanhin poika? Joo. Ai sen tää Niko on nuori? Ei se veikin. Se on se tyttö taas sitä mitä nuori. Joo. Joo. Kyllä ne nuo ohuemmat ne lentää kuin leppäkeihät tuolta kun se viskon vatu. Se toimistohommia sitten se tyttö. Joo. Niin, kyllä. Aivan. Mikä on se nuorin poika? Niin, mikä on niinku... Joo. Toimitusjohtajana. No niin. Hirvetä. Se vasta männekki. Kyllä siinä traktorin jäpi toiset. Ai niin siinä on semmonenkin juttu. Joo, jos katsot miten tuota nousta ja laskettu sitten ja... Niin riippuu tuo... Jaa. Minä en tiennyt. Se normaali tasolla on, niin se ei niin hirveän korkealla ole. Ei se on paha maasta, niin sitten se pystyy nostamaan sitä. Sehän me on katsonut, kun ne joskus niin ajaa niin hirvittävän isojen kivien yli. Joo, ne pystyy nostamaan sitä Aivan. samaa varmasti. Kyllä. Katsotko se pysähtyy, niin se laskettu sitten se tonkki alemmas sitten. Joo. Kyllähän siinä traktorilla jäpi toiset, mistä tuo mennä, niin ei traktori välttämättä. Ei uskalla lähteä perään. Riippuu ihan kuuskista, miten uskaltaa. Niin. Kitellähän ne oli joskus saanut nurin tuommoisen. Kiinni. Oho. Silloin pitää olla kyllä aika pehmettä, jos kiinni jää. Pitää suotahan ne. Joo. Ai niin, silloin kun ne hakkas sen kiivet sen tiesi. Pitää suolata se aavu. No siis halventivat sitä. Niin. Jostain on jäänyt ihan... Joo.
ajokone, sekki on jäänyt kiinni ja sitten vielä pelkille Voi hitto. ajokoneella oli. Joo. Kyllä ne on nuonkolle joskus vähän hankalia. No pehmummaa, niin se kun ja ovottanut vakuun. Niin. Tää se nää tukki Sotinturullakin, niin kun se tuodaan, niin tää saatana samoa urroa tukki ajavat, niin vapuuta se jää kiinni. Sitten toisetaan nää Sinne ukko. Ja kun talvi puolustusvoimille. On varma. Ja loppuosota nyt ei kiinteetään pitkin, onko se 300 tuossa, kun se tuu pelaamaan. Oho. Onko se 50 000 markkaa? Onko se joku 30? Ei, joku 30 000 markkaa, mutta tässä on nyt se pelaamassa. Voi hele. Ei oo ihan halappo nyt. Ei kiinteetään koostumassa loppuosota. Kyllä. Sitten mitä helvetin semmonen vai loppuosakaan asennus. Niin. Se on ihan siihen maahan. Joo.